No joo, vähän nyt vasta aarinko. Tuota niin. Pitääpä kokeilla, lähtisikö tuo pienempi karhu käymään ja saisi vähän siirrettyä. Sitten pitäisi tuo isompaa vähän tuossa käytellä, kun tuli tämmöstä sepeiliä tähän. Katsotaan sitä, kun nythän se pitäisi onnistua. Mun
kerran tosiaan vehkeitä, niin tuohon vähän avaantilapökkein tommoseen. Vain vähän tolleen niin kuin nopeasti. Jos ottais tuo isomman, siinä ei toki ole jarruja, mutta siinä pelaa muuten tuo levysääjät, niin niin. Ja koittais vähän tasata tuota, niin muisti mieti, että miten päin mä tuota koitan tuo. Kun tuossa on ne 9 metriä, kun se nyt oli kääntösäden. Minä löytänyt äkkisistä. Mä koitan pärjätä ilman jarruja.
se mielenkiintoinen vekootin ajella tuota. Sitä aina silloin tällöin ottais tuohon tuota, niin mikä hämähäki seitti siinä lentää. Niin tuota mursketta tuohon ja pikkuhiljaa nostas tuota ylöspäin tätä poteerua tässä. Vähän semmonen, kun ei oo oikein mikäänlaista. No toki hirveästi jakson ehtiäkään, niin. Ja kuinka ajaa tiekarhua ohjeet? Voisi olla ihan kätevät. Tai tiehöylää. Voi voi, nyt mä kyllä kannoin tuohon turhaan sepeliä. Tuohon punaisesta kaivontetsästä tänne oikealle päin. Tuo varastokärry tulisi tuohon, niin sai sen mahdollisimman alas sitten. Täällähän on hämähäkkien valtaus. Et oho. Et tuota niin. Porukalla tulleet asumaan tähän kamera ja laakka. No, täytyy vähän mitoittaa ja kaivaa siihen sitten potero. Tää nyt tuosta varmaan kauhalla pökkiä vähän vähemmäksi. Mä vielä vähän äimäillä, että tietysti kallistushan saisi olla niinku tohon. Se oli tarkoitus laittaa kaivo tuohon ritillä tuohon putkeen. Sinne päin tuota. Tuota täyttyä. Tää vähän.
kaadot nyt on väärin, niin pitää sitten tuota vai höylätään uudestaan se. Vai eli lätkällä tuo ja mikähän se siinä. Siinä nyt taas sitten hetken aikaa. Ellei mä nyt innostu ottaa lisää ja sitten vielä mursketta. Lisää mursketta siihen. Joo, palaamme. Tuommoinen siitä nyt lätkän kanssa ajettuna sitten tuu. Kai se välttää. Työ ajaa tuo karhuparkkiin tai höyläjä. Siirrellä vähän muuta kalustoa. Palataan. Täytyis koittaa tuo Volvo käymään ja saa tuo kärry tähän nyt tähän komialle uudelle alueelle. Tai vaan.
Joo, sehän vain sieltä rupias tuleeksimaan tuota. Ja taas tuo hämähäkki, kyllä nämä on sitkeet. Onko niitä joku lento-osasto nyt menneillään? Joo, täytyy vähän tyhjentää ja tää vaihtaa nuo takimaiset renkaat ja mulle on parempaakin käyttöä kuin makkuuttaa tuolla alla ja. On vähän syvällä yksi asia, mikä mun pitäisi ulos sieltä, niin tähän laitaahan se koivuu alle noin tulee takaisin sitten tuolta, kun vaan mä oon saanut sen ensin tyhjättyä tuota. Tää eipä siinä, palataan joskus.